Nimeni on Hans Andersson ja olen yliluutnantti ja palvelin sota-aikana IR-61. Se oli vielä joulu 43 ja mehän saatiin aina sitten se tippaviinaa, tuolle pieni. Niin me annettiin se tippaviina sitten, siinä oli yksi meidän ryhmässä, joka oli viinamies. Hän oli tunnettu jo vaikka oli vielä 20 vuotta vanha, hän oli viinamies. Me annettiin se koko se pullo hänelle sitten, niin hän joi sen ja sitten ei riitänyt, niin hän sitten teki sitten tuosta KK:n jäädytysryhmästä teki sitten omaa viinaa vielä lisää. No sitten keskellä yöä hän päätti, että hän lähtee naapuriin kattoa. No mutta siinä oli kauhean, ne oli jyrkät, siinä oli syvät, siinä ei saanut näkyä ollenkaan totta kai. Että meillä oli vaan tällainen periskooppi, joo. Niin kaveri hyppäsi sitten. Niin vartiomies sanoi, että älä helvetin lähde sinne. Joo, mä lähdin katsoa vähän, että mitenkään siellä jäi pärjää siellä toisella puolella. Niitä ei hän muistanut ollenkaan, että siellä oli piikkilankoja niin pirusta. Ja sitten kun hän pääsi sinne piikkilankaan, niin meidän ei mennyt päästä pois sieltä. Ja rupesi uutaan sitten, että mitä helvetin hölmä sä olet. Eikö sä tiennyt, että siellä piikkilankoja? Kylmää oli ja huusitti, että täällä huurailla jää hieno odottamaan. Ne ampuivat jo siellä naapurit ja tiedät, että valopistuli joo. Katsoi, että joo, hyvä, tule tänne vaan. No, siinä oli aika voinut homma sitten saada se piikkelangasta pois. Se kaveri se oli jäänyt juomuksessa. Siinä oli paljon lunta silloin, 100 metriä. Ne ryömii, muutama kaveri ryömii sinne vaan ja sitten ne sai nostettu sen pois sieltä. Että ei sen kummempaa ollut. Se oli aika lähellä siinä ja se oli pimeä, se oli joulu pimeätä, niin sitten kun ne huomasi, että ei se kaveri tulekaan, niin sitten ne meni jo nukkumaan sitten. Että me saatiin sen kyllä pois sieltä sitten. Hän oli kyllä aika jäissä kyllä. Ennen kuin. Mutta se oli viina sen verran, että jos päässä, että pärjäs. Se on selvää, että hän on joutunut kyllä linnaan, jos se olisi puhuttu siitä, mutta ei sitä puhuttu ollenkaan. Että se on viina on sellaista, kyllä se ei se ole hyvä. Niin, kyllä on sellaista, että pitää välttää, pitää käyttää kaikki muu keino, mutta sota on se viimeinen keino kyllä. Ei tässä voi muuta sanoa. Kyllä se niin raaka peliä on. Että tuntuu hirveältä kyllä, että soditaan nyt tänä päivänäkin vielä. Olen Lauri Lähteenmäki, palvelin sota-aikana IR-56 ja myöskin 21 prikaatissa Vänrikkinä. Aamu hämärässä tultiin siihen sitten lähistöön ja se osa, missä minä olin, niin tehtiin kaaros sitten oli tarkoitus siltä puolelta yrittää sitten mutta siinä kävi niin, että sieltä tulikin tuo aamu hämärässä, kun oltiin, niin tuli partio, siinä oli
kuuden miehen partio ja iloisesti puhuvat ja juttelivat. Ja ihan meidän kohti tulivat, mutta kun meillä oli se maasto oli semmoista mäntyä, harvaa mäntymetsää kasvava. Ja siinä oli sitten vähän pienempääkin mäntyä. Niin mä siinä aamuhämärässä katsoin, kun meillä oli reput oli lumipuvun alla siinä, niin aikaisemmin kun rupesi tulemaan sieltä, niin se on vaikea huomata, kun me seistään siinä toisen. Me olemme niin kuin lunta olisi kerääntynyt tuollaisen käkkärämännyn päällä. Ja jos seiso siinä vaikka, niin se oli vaikeasti havaittavissa. Ja sitten rupesi tulemaan sieltä tukikohdasta, niin hiihtään ne miehet siihen, niillä ei ole mitään lumipukuja päällä. Ne iloisesti juttelivat siinä ja tulivat lähemmäksi ja ihan kohti. Ja lähellä, se oli aivan lähellä sitten siinä muutama 10 metrin päässä, niin siinä sitten mä en tiedä oliko se sitten kukaan, rupesi ampumaan niitä. Ja ne sitten se oli konepistooli, pyyhkäsi, niin ne lakosi siihen. Ja yksi sitten niistä oli vaan käteen haavoittunut, muut oli kuolleet. Ja me ei meni se tilaisuus, me ei ole mitään ollut vaaraa niillä, kun niillä oli aseet riippuut kaulassa, niin ne on saanut tulla ihan vaikka syliin siihen. Oli saatu kaikki vangiksi. Mutta hälytti sitten kanssa. Heti sieltä nousi raketit tukikohdasta. Siinä kävi vielä niin, että kun se oli menomatkalla, niin miinotettu, että jos meidän latua joku lähtee seuraamaan. Ei ollut se pioneeri, joka niitä pani, niin ollut siinä paikalla. Mulla oli vain tieto mun ryhmänjohtajalla, joka hiihti ensimmäisenä niin siinä, niin että siellä on jotain. Ja sitten kun se katsoi sitä ladusta, niin jos on sivulla niin kun astut, jos on sellainen penaali, joka sinne pantiin, niin siinä pitää tietysti sukset astua sivuun, että se sai sinne kaivettua lumeen sen penaalin. Ja se sitten epäili vähän, että tuossa on sivuaskel otettu ja meni tuolla tavalla. Vähän se siinä suksella kärjellä niin naputtelikin siihen, mutta hiihti yli ja sitten hiihdin minä yli ja sitten se siellä räjähti. Mä luulen ensin, että se oli mun alla, niin räjähti. Mä ensin siitä nokille, niin sinne. Ja katselin suksikädet, ja eihän tässä kuinkaan käynyt. Mutta se oli se kolmas, joka mun takanan tuli. Niin se oli hänen allaan se räjähti. Ja se oli käynyt niin, että ryhmäjohtaja ja minä olimme hiihtäneet sillä tavalla, että se oli se liukuva suksi oli se tuote, joka meni penaalin yli ja se ei siinä räjähtänyt. Mutta sitten me pysähdyttiin siihen, kun siellä tuli toinen epäilyttävä kohta, niin seisahduttiin. Ja tämä sitten kolmas mies, joka mun takana oli, niin seisahtui siinä penaalin päälle ja se räjähti. Kyllä sitä pitäisi välttää tilan sillä tavalla, että ei tarvitsisi, mutta jos pakko on, niin kyllä puolustettava on. Ei siitä pääse mihinkään, ja vaikka kuinka pelottaisi. Mutta kyllä sitä on kunnioitettava sitä tekoa, että puolustaa. Thank you.
Olen Aune Rahola. Olen ollut talvisodan aikana ilmavalvontalottona ja jatkosodassa radistinottona. Me olimme aamupäivän siellä väestösuojelukeskuksessa ja normaali haku oli päällä ja näin. Ja sitten noin, jos tämä nyt on oikein muistu, noin 11 aikaan tuli tieto, että on tullut rauha. No me pakkasimme sitten tavaramme siellä väestösuojelukeskuksessa ja lähdimme tyttöjen kanssa Hämeenkadulle katsomaan ja kävelemään. Ja se oli siis niin liikuttava ja vaikuttava näky. Koko Hämeenkatu oli puolitangossa ja useissa tangoissa oli vielä noi mustat nauhat ja ihmiset itki. Me itkimme kaikki. Mua itkettää vielä. No me ei paljon puhuttu ihmiset, vaan tietysti jos siinä oli ja karjalaiset meillä tuli siis ja Karjalan heimo, mikä niiden kohtalo oli, että me sentään oltiin turvassa ja mitä meille tapahtui, niin niitä ei voi verratakaan sitten sisamperelaisille. Niitä ei voi verratakaan karjalaisille, jotka menettivät kaikki. Ja sitten se, että yleensä kaikki ihmiset itkivät, taikka noin kaikki ja kaikki. Ja se päivä oli semmoinen, mulla on semmoinen mielikuva, että se oli pilvinen päivä, mutta ehkä se on se juuri tämä tulos, joka siinä sitten masentaa tämän. Voi olla, että paistaa aurinkokin, mutta minulle se on pilvinen. Ja varsinkin sitä ei silloin vielä tiedetty silloin aamulla, mutta sitten kun me kuultiin kaikki muut ehdot, niin se tuntui ihan, että hehän hyökkäsivät meidän kimppuumme ja yllättäen ja eikä mitään sodanjulistusta ollut ja kuitenkin meidän pitää maksaa. Niinhän se oli. Se on vaikea kysymys, mitä se on. No se on isän, ainakin minulle se on isänmaan puolustusta ja sitä, että vaikka mitä tapahtuu, niin periksi ei anneta, että koittaa itse, mutta että mitä yksi ihminen, varsinkaan nainen, niin voi, mutta ainakin voi henkisesti tätä asiaa. Mutta että sota on kauhea ja sota on julmaa. Ja se on semmoinen asia, jota ei ikinä toivoisi esimerkiksi Suomeen. Olen aattomukari, sotilasarvojääkäri. Palvelin sodan aikana jääkäriprikaatin 4. pataljoonassa granaatietin joukkueessa. Silloin kun sitä komppaniataistelulähtinä olin, niin komppaniapäällikköstä ota yhteyttä joukkueen johtajiin. Että ota, onko joukkueet koossa. Niissä piti kulkea siinä. Ja yksi mulle on jäänyt sellainen, joka on aika usein mielessä, kun mä kattelin niitä joukkueita, niin oli yksi oikein pahoin haavuttunut suomalainen sotilas siinä. Makas, joka ohi me meni, niin se huuti mulle, että hei kaveri, ammu nyt hänet, että näethän sen, että hän kuolee. Ja mä katsoin sitten jossain, siinä oli täältä jalka poikki, oikea jalka, ihan reiren juuresta. Ja mä näin, että en saa kiristyssidettä sinne. Ja sen oli vatsa myös auki. Mä näin kyllä, että hän varmasti kuolee. Mutta mä en pystynyt häntä siihen tappamaan. Ja mä sanoin sitten, että mä hälytän sairasmiehiä, mutta
tiesin kyllä, että en löydä niitä mistään. Ja mulla oli se tehtävä katsella ne joukkojen johtajia. Ja mä jätin hänet siihen. Se on mulle jäänyt mieleen pahasti. Se on toisten ihmisten tappamista. Ihmisiä nekin on. Et mä sanoisin, että toista ihmistä ei ole kovin helppo tappaa. Siinä mä sen huomasin, kun mun olisi pitänyt tappaa se hyvin paho, se joka mulla jäi niin mieleen eniten, ja kun mä näin, että se oli kovat tuskat. Toista ihmistä ei ole uskomattomuus, ei ole kovin helppo tappaa. Ja vaikka se olisi kuka. Olen Aira Suvio Samuliin ja toimin pikkulottana ja isona lottana jo ennen sotia Raja-Karjalassa ja myöhemmin koko sodan ajan Helsingissä. Oli taas sunnuntai ja isä oli sanonut, että hän tulee sunnuntaina käymään, että jos tuota on mahdollista. Ja sitten oli oikein kovat taistelut, alkoi kello 4 yöllä ja se oli nyt kun varmaan rajon siellä mäen päältä vielä näki niin hyvin sen, että kun ne taistelut, mutta nämä vihollisen ne koneet, niin ne heitti, vaikka olikin kesä, niin kuitenkin niin ne heitti valopommeja, että ne näki sinne tarkkaan, mihin ammutaan. Ne risteilivät siellä ja siellä totta kai tuli syttypaloja ja kaikenlaista kuulat lensivät yli meidän. Ja kun niissä on se jatkopanos siinä näissä, kun se Lauritsalan siltaa pommitettiin, niin me oltiin siellä kivinavetan takana, niin kuin siellä oltiin. Oli olevinaan niin kuin turvallisempi olla siellä. Taistelut päättyivät kello 8 aikaan ja isästä ei kuulunut mitään. Ja äiti sitten sanoi, kun hän oli käynyt aina jonkun rintaman lotan kanssa siellä rintamalla, kun eihän se nyt oikeastaan, niin kun mä olin lapsi vielä, 15-vuotias alle, niin mutta lottapuku päällä ja nyt äiti otti mut sitten mukaan, kun hän ei löytänyt ketään rintamaa lottaa siitä. Ja niin me lähdettiin ja mentiin polkupyörillä jonkin matkaan ja sotilaat väistyivät vaan tiellä, kun oli taistelut ollut ja me lottapuvussa, niin oikein kovasti ajettiin silloin, kun mentiin niin kuin tämmöisen vartioinnin ohi, ettei ne pysäyttänyt meitä, kun nyt on rintamalle kiire. Et sen takia niin mä oon sen ikäisenä kokenut, niin kuin ihan tuli linjalle menon, jota mä en tiedä kenenkään muun kokeneen, ei sinne pääse. Sitten loppumatka jo talutettiin pyörää ja sitten tuli sotilas vastaan, joka osasi vielä neuvoa vielä lähemmin sinne. Ja sitten kun me mentiin, me löydettiin isä kaatuneena. Ja 6 hänen joukkoensa sotilasta oli kaatunut. Ne oli kaikki siinä tantereella. Isä oli vielä vaareilla. Hänen osui luoti rintaan, kun hän sai... Siis ensinnäkin he torjuivat vihollisen hyökkäyksen, joka tuli aamulla kello 4. Ne oli nähtävästi nitistäneet vartiomiehen ja päässeet niin kuin telttoihin hyökkäämään. Ja se torjuttiin. Ja sitten isä sai määräyksen, että se kukkula on valloitettava. Niin, kun hänellä osui, niin hän oli huutanut, että hänen osui. Ja häntä oli menty auttamaan ja paareilla tuotiin. Mutta hän eli vaan tunnin, että hän kuoli verin hukkaan ja silloin oli tosi kuuma kesäpäivä. Et se oli ihan niin hirveä hellepäivä, että se veren hukka oli niin kuin, ei mahtanut mitään. Niin hän oli siinä paareilla ja sitä verta oli ihan paarin reunoille myöten. Ja mä ajattelin, että noin paljon ihmisessä on verta ja sitä on mennyt takulla ylikin. Ja sitten siellä ne muut kaatuneet, niin ne oli mennyt aika pahasti, ne oli saanut osumia ja siellä oli jalkoja irti ja päätä irti ja vaikka ihan mitä ja mennyt mustiksi.
Ja mä kysyinkin joltakin, että miten että mitä varten nämä on, niin se on täysosuma. Mä en kysynyt sen enempää, mutta täysosuma, todennäköisesti ilman paine. Mutta sitten isällä oli silmät auki ja suuraa ollaan. Ja kun hän oli saanut osuman rintaan ja kuollut verenhukka, hänet oli asetakki otettu pois, tietysti koitettu auttaa ja katsottu, niin kun hänellä oli hyvin vaalea iho ja hänellä oli musta kihartukka ja ruskeat silmät. Et meidän suvussa on niin kun muutama sukupuoli takkaperin, niin on puolen venäläistä verta, niin hän oli kuin enkeli. Hän oli ihan valkoinen ja sitten hän katseli sinne ylös. Ja vaikka mä olen niin järkevä, niin ajattelen, että sitten tulee sellainen ajatus, että nämä on mennyt niin ruman näköisiksi nämä muut, että ne ei olisi varmaan päässyt taivaaseen. Mutta kun isä on kuin enkeli, niin isä vie hänen sotilansa sinne. Että semmoisia, mutta ei itku, nyt tulee itku, mutta ei silloin. Pojat sanoi siellä rintamalla isän ruumiin vieressä, että tämä ryssälle kostetaan. Niin mä muistan, että mun teki mieli niin sanoa sille sanojalle, että älä tolla lailla lähde taistelemaan, että sä kostat. Että se on tosi vaarallista. Mutta kuitenkin siinä jo mä koin olevani, kuitenkin vaikka nämä sotilaat oli parikymppisiä ja minä olin vain 5 vuotta nuorempi, mä koin, että ne on aikuiset ja aikuisia voi mennä neuvomaan. Mutta että mä koin sen, että sota on, se on niin kuin luonnonmullistus, sille ei voi mitään. Nämä, jotka siellä taistelee keskenään ja se joka koittaa niin kuin tuhota, niin ei ne ole vihollisia. Että mä oon ajatellut, että olisiko 1000 vuoden kuluttua jotenkin jo sellainen tilanne, että ihmiset ymmärtää sen, että ihan omaksi edukseen, että aivoja kannattaisi hoitaa eikä ajatella pahoja asioita. Ei kostoa ja vihaa ja silloinhan ei olisi sotiakaan. Olen Reino Lehväslaho ja syntynyt Toijalassa. Jatkosodan palvelin koko ajan 3. panssarivaunukomppaniassa. Hyvin varhaisessa vaiheessa olin panssarivaunun johtaja, ampuja, puolijoukkueen johtaja, syvärin suulona 42. Sen jälkeen joukkueen johtaja kaikissa taisteluissa. Oikealla puolella oli mies käsi pystyssä, kun tultiin portinhuokan lähelle. Ja äijä sanoi, että voi hyvä pojat, älkää menkö siellä mutkan takana kaikkien panssarivaunujen isä aurinkoinen. Sillä on niin hirveä tykkikin, että ainakin 6 metriä ja 6 tuuman tykki, että mies pistää päänsä sisään. Kuinka pitkä matka? Se sanoi, että 200-300 metriä tuossa mutkan takana. Mä olin ampunut oman kuorma-auton, kun se oli niin hyvin naamioitu, että mä luulin panssarivaunuksi. Tämä oli just tätä kaveria vastapäätä. Se palo siinä, se kuorma-auto. Otettiin joka miehelle konepistooli, kun me oltiin varastettu 2 konepistoolia, niin meillä oli 4. Ja mentiin, niin siellä oli isä aurinkoinen. Ja sen näki heti, että siellä on sisällä porukkaa, koska ne näistä pikkuaukoista ampuva konepistoolilla. No aika me katseltiin sitä sieltä turvallisen matkan päästä ja kun luukut aukesi ja 3 hyppäsi pois sieltä. Siellä oli 5 hengen miehistä. Mä en päässyt heti ampumaan niitä juoksijoita, kun ne juoksi portinhuokan tienristeykseen kohti. Niin mä kampitin tämän Virtasen Matin, kun sille ei ollut kuin pikkupistooli tuommoinen. Se iso 2-metrinen mies meni ojan pohjalle, mutta se ei pahemmin suuttunut. Ja se isä aurinkoisen ratkaisi sillä tavalla, että se oli telakattu poikki ja minä huolimattoman Virtasen kanssa korjasin se.
niin eräs bändikki, jonka nimeä en muista, sai sen ja lähettivät sen tuonne Viipurin suuntaan. Eivät ampuneet laukaustakaan, kun venäläiset avas tule. Se meni ehjänä rulla sen mäen ja venäläiset sai oman vaunussa ehjänä. Tämmöistä oli sekasotkua, oli monta kertaa ihan tässä alussa, että kuinka se tapahtuu. Ja kyllä se on hyvin pitkälle ampumista. Kyllä ei mitään muuta kuin pienekin liikkeet, niin ammutava on kauheasti. Kauheita määriä täytyy ampua. Olen Lauri Hemmi, kersantti, palvelin sota-aikana Itäkanaksella ja Lapissa tykin johtajana. Saksalaiset oli tehneet vuosien aikana sellaisen valtavan tukikohdan, jossa elivät suomalaisine tyttöystävineen. Ja jos jotain tapahtui, niin heti ne antavat ymmärtää, että ei voi tehdä mitään. Että he lähtevät aikana ja niin ne lähtivät. Ja sitten vain yksi tykkiosasto jatkoi enää. Meidän pieni tykkiosasto maavoimien kanssa. Ensimmäisessä tykistökeskityksessä, kun oltiin, niin minun kaksosveljeni oli ykköstykissä ja minä nelostykissä. Ja kun tämä keskitys, tai sitä ennen, kun oltiin, niin yksi ammus meni noin 50 metriä yli. Hetken perästä meni yksi granaatinheitin meni noin 50 metriä meidän eteen. Ja silloin minä sanoin, että kohta tulee tulipeite. Ja niin se alkoi ja se kesti kauan. Ja minä olin sanonut kaikille, että jokaisella on kaivettava monttu itselleen. Että se oli ensimmäinen ehto ja siellä oli tässä mäessä oli hiekkaa ja näin oli tehty. Ja selvisimme siinä ja mä juoksin ykköstykille katsomaan, että mitä kaksosveljelle on tapahtunut. Ja kun mä pääsin, hän oli selvytynyt, mutta siellä oli kaatuneita ja haavoittuneita. Eräs sotilasmestari oli kaatunut. Ja lähelle telttaa oli mennyt siellä. Mä lähdin heti takaisin juoksemaan, mutta kun mä juoksin, niin siinä välillä alkoi uusi keskitys. Ja minä näin yhden pienen montun ja hyppäsin sinne. Ja sitä keskitystä kesti ja siihen mun päälleni tuli eräs sotilas, joka pelkäsi niin tavattomasti ja sanoi, että hän ei halua olla sodassa. Hän oli nuori sotilas ja kun se loppui se tulipeite, niin hän lähti juoksemaan pois. Hän oli siitä lähellä olevasta tykistä ja minä menin omaan tykkini luo sinne ja se oli selvinnyt. Ja tämä mies, hän oli nuori mies, niin hän juoksi 7 kilometriä töpinään saakka. Me ammumme siellä ja saimme tulipeitettä. Lopulta tuli määräys, että on lähdettävä sivun, jätettävä tykit ja hevoset oli takana turvassa. Ne tuotiin valmiiksi sinne, että kun yö saapui pimeys ja tuli loppui, niin sen jälkeen pantiin hevoset tykkien eteen ja siirryttiin 3 kilometrin päähän uusiin asemiin, yhden rinteen eteen ja sen rinteen taakse me rakensimme sitten korsut ja myöskin sauna.
Ja siellä olimme sitten tämän loppuajan. Sen jälkeen taisteluja ei ollut sitten. Ne menivät alta pois silloin ja olivat saaneet kalustonsa jo Norjan puolelle. Ja sitten ei siinä ollut sen jälkeen enää kuin viedä lippu 3 valtakunnan rajalle, Suomen lippu. Jos nyt ajattelen asiaa, tuleva sota on paljon pahempi kuin tämä sota, missä me olimme mukana. Sitä ei tiedä. Silloin on kaikkia mukana, voi olla jopa ydinaseita, mutta se mikä heillä pitäisi olla tiedossa, että me taistelimme, meidän henki oli isänmaan henki. Se oli vakava. Olen Markus Aaltonen, arvoni on kersantti, palvelin JR64. No se alkoi sillä lailla. Hiihdettiin pari jonoa, toinen oli oikealla puoli ja toinen vasemmalla puoli. Ja siitä lähdettiin hiihtämään ja siinä Eskolan talo oli sitten jonkun kilometrin päässä. Niin siellä olikin vihollinen KK-karset. Se olikin sellainen pakokauhun paikka, kun yhtäkkiä rupeaa KK-paikka. Siellä en muista. Millainen sukset mahdettiin saada käännettyä, jouduttiin perumaan ja vaihdettiin miehiä. Ja kuinka monta kertaa mahdettiin joutua vaihtamaan miehiä. Sitten loppujen lopuksi niin vihollinen lähti pois ja sitten olen kirjoista lukenut, että JR64 menetti Eskolan taisteluissa noin 30 kaatuneen ja 60 haavoittuneen. Että toi noin, ei tämä ole helppoa kerrottavaa, kun se tulee mieleen. Ja mä vieläkin kotoon, kun yksin asun ja aina joulu- ja loppiaisen ajan, niin mä elän tätä elämää, että se ei mene mielestä. Siitä mentiin sitten eteenpäin ja Raatteentien rupesi olemaan lähellä, niin taas vihollis-KK tervehti meitä. Ja mä en muista, olin vasemmalla puolella tiet, kun hiirettiin ja hiirettiin siitä sinne mettään ja sieltä päästiin sitten sivulta niin lähellä, että saatiin se hiljaiseksi. KK ja päästiin Raatteentielle. Se oli vasta näkyy, kun niin täynnä oli kaikennäköistä törkkyä. Nelipyörävankkureet ja hyökkäysvaunuja, kenttäkeittiöjä, nälkään kuolleet hevosia, niitä oli niin helvatista. Muistaisin, että sillä 44 divisioona olisi ollut 14 000 hevosta siellä. Korves, kun suomalaisetkin sai 1 000 hevosta, vaan sotasaalikset toi. Ihmeteltä täytyy, että tuodaan sinne korpeen 14 000 hevosta, missä sinne sapuskaa saa. Ja siellä oli kuulemma kuormastossa niin torvisoittokunnan välineet ja herrojen paraatipuvut, kun ne Ouluun piti paratiime pistämään, mutta ei ne ollut suomipojat kysyneet luppoja. Likoharjun talo, kun vallattiin, se oli siinä aika tavalla loppiaisen aika, niin sitten sanottiin, että saatte tehdä nuotion, että saatte yöpyä.
siinä oli, tultiin vähän takaisin, niin vihollisen nuotiopaikka ja kuivia puit ja siihen tehtiin nuotio ja istuttiin siinä ja aamulla kun herättiin, niin siellä oli meidän välissä Aron poikki ja juttelivat vaan, että holot näjäs ja puolipalentuneen miehiin ei me mitään pahaa niillä tehty, kun ne enkä meillä tehnyt, että ei meillä ollut mitään. Että siitä vaan lähetettiin taaksepäin. Meikäläisellä tuli se talvisodan henki. Ja talvisodan henki on, että veljiä ei jätetä. Kyllä siellä on se yhteishenki, tai sanotaan toverihenki, niin on semmoista, että mekin toi noin vakinaisen miehen, niin kyllä meillä oli paljon. Me puhallettiin yhteen hiileen. Olen Tarmo Ahti, sotilasasunnon kersantti, talvisodassa valitin IR-14 ja jatkosodassa IR-35. Ja kun se sitten viimeinen päivä marraskuuta ylitti rajan, niin vasta 6. päivä itsenäisyyspäivän iltapäivällä se tuli vihollinen meidän pääpuolustusasemalta takaa iltapäivällä, silloin oli hämärä. Ne ilmestyi sinne ja se jäi tietysti siihen, mutta kun vihollinen käytti näitä räjähtäviä luoteja, niin kun se tuli, kun ne räjähti siellä takana ja puitten oksissa, niin kuitenkin niitä on sitten joka puolelle. Et ensimmäinen yö, kun tuli, yksikämies ei nukkunut silloin. Ja konekiväärät, kun oli siellä asemissa, niin aina yöllä niin herkkään liipasin, kun ne ristitulta näin ampuvaa vinotain. Niin pieni sarja päästettiin, muutama luoti taas papapapap, ja taas tämmöinen kautta yön oli. Että niin hermot oli piukalua. Mutta sitten kun tämä ensimmäinen yö oli mennyt, sitten ruvettiin tottumaan siihen vähitellen. Tämä oli varsinainen hyökkäys silloin itsenäisyyspäivän iltapäivänä. Se oli se ja se tyrehtyi siihen. No niitä tuli sinne piikkilöveen sitten takaa ja meikäläiset konekivärit ja kiverimiehet ampui niitä sinne sitten. Seuraavana päivänä näkyi, kun niissä oli muutamissa vielä oli, että ei ole kuolleet, oli vaan haavoittuneet, mutta ei pääse minnekään, niin meikäläiset ampui niitä siellä sitten, että vaimensi oli niiden tuskat. Jo pystyssä ihan ne tuli, ihan pystyssä juu ja ei niillä ollut sitä vastautumista. No siellä oli sitten yksi panssarivaunu tuli, kun siellä oli semmoinen rajalinne, metsässä semmoinen rajalinne tuli siellä. Ja se panssarivaunu kun tuli ja sitten sinne kiviesteitä takaa, niin se rupesi tykillä ampumaan niitä panssarivaunuesteen kiviä. Ja meillä täällä sitten kun oltiin Korsussa, siellä oli se torni, se täystystorni, semmoinen panssari, missä oli ampumareen kanssa. Yksi mies meni ampumaan niin, kun miehi oli siellä takana kanssa, jalkamiehiä sitten panssarivaunun takana. Ampui niitä konepistoolilla ja sitten kun panssarivaunun tykki huomasi, niin se käänsi siihen torniin, mistä se konepistooli ampui niitä miehiä. Se ampui tykin kanssa siihen torniin ja osui niin, että tämä konepistooli meni rikki. Putosi sieltä alas rappuun, mutta ei se loukannut itseänsä, mutta hiukan tuli ottaa siitä pieniä semmoisia mustelmia tuohon, pieniä siruja tuohon naamalle, mustelmaa tai semmoista. Niin venäläiset antoi sen jälkeen, kun tämä hyökkäys tyrehtyi, niin sen jälkeen, kun me asemassaan otin, niin ei hyökänneet kertaakaan, mutta jatkuvasti tuli tykistötulta, tai granateenheitintulta. Aina tuli, se oli jatkuvaa. Siellä ei näkynyt edessä, kun oli se piikkilankaeste ja sen takana oli se panssarivaunun kiveteste. Siinä raivuttu, se oli metsässä maastoon, niin sieltä aiempana oli siis metsää, mutta siinä oli tämmöinen aukko hakattu, että nähtiin sitten, jos siellä jotakin liikkui.
Ja semmoisiakin tapauksia sitten sattui, että ammuttiin omia miehiä, kun ne menivät sinne partioon sinne piikkilankaristeiden takaa. Ja eikä ollut ilmoitettu täältä sitten, että siellä on, ne tuli eri lohkolla sieltä pois. Ja pari semmoista tapausta, että pari miestä, omaa miestä ammuttiin sinne niiden piikkilankaristeiden takana. Luulivat niitä sitten viholliseksi ja näin ei ollut. Se on semmoinen, että tilanne tulee, kun täytyy puolustautua, niin se on niin kuin sitten jokaisen velvollisuus vähettä. Mutta kyllä mä luulen, että kaikilla nuoremmillakin, kyllä kaikilla se isänmaallisuus siellä taustalla on, että se on se, olkoon sitten, puhutaan sitä siviilissä mitä vaan, niin kyllä se sieltä taustalta löytyy, se isänmaallisuus. Olen Martti Lehtovaara, ylikersantti, palvelin sodassa ilmavoimien hävittäjälentäjänä. Missä näkee koneen vaan, niin se alkaa, niin kuin minullakin kävi, kun mä olin siirtynyt Suulajärvelle. Ja siellä oli meillä semmoinen, että joka koneessa oli määrätty mies ja vuoro, milloin sen vuoro lähtee lentämään. Ja me oltiin vuorossa lähtemässä ja sitten puhelin soi ja vastasi ja huusi heti, pojat räkänä taivaalle, ja silloin me hypättiin kaikki koneet noin koneeseen ja mekaanikot jo veivas koneetta, että sai äkkiä käyntiin ja hypättiin koneen ja lähdettiin. Suomenlahdella oli valtavasti vihollisen lentotoimintaa ja mentiin sinne ja meitä oli vissiin 6 konetta silloin ja mä Pyötsiä Vikken siivellä oikealla puolella lensin ja toiset tuli vasemmalla ja mä en oikein kuulu, ei radio kuulu huonosti. Ja mä huomasin, että nyt on viholliskoneita menossa tuonne Suomen rajalle päin tai sinne Suomen rantaan, Suomenlahden rantaan. Ja huusin pojille, mutta en saanut minkäänlaista vastausta. Ja kukaan ei muu nähnyt heitä kuin minä. No mä olin viimeisenä siinä ja reserviläisenä, niin mä näin, kun ne meni jo meidän ohitte vähän alempana, niin mä huusin radiolle, että huomio Vikke, että vaaputa, jos tulet perässä, että muuten vihollinen pääsee Suomen puolelle, Suomen kaupunkeihin, jollei nyt lähetä perään. Ja vedin porukan sinne ja Vikke tuli perässä ja samaten toiset ja ammuin sitä johtokonetta. Mä pääsin sen perään, niiden perään ja kovalla vauhdilla näin ja meinan, että nyt mä rupean ampumaan, että se on aika lähellä tuossa jo. Silloin se kone rupesi kaartamaankin vasemmalle. Se ilmeisesti oli saanut radiossa tiedon, että varo, että nyt on suomalaisia koneita täällä paljon. Se kaartoi ja mä otin ennakkoa ja ammun, niin mä näin, että osui siihen. Mutta mä en nähnyt, että putoisiko se, kun mun oli pakko vetää ylös sitten jo. Mutta no ja toisethan näki sen ilman muuta, että mä pudotin sen alas. Ja niillä oli yleensä sen usein, että jos johtokone hävisi ja ammuttiin alas, niin ne toiset ei ne tiennyt oikein, mitä ne teki. Ja sitten kun mä olin sen ampunut ja vedin ylös taistelun Immelmannin kanssa, niin näin joku siellä jo tappeli toiset kovin ja oli viholliskoneet sielläkin aika paljon ja tapeltiin pitkän aikaa ja koko ajan ne vihollinen vei meitä sinne Oranienpoon mottiin, missä oli heidän oma IT ja ne ampui IT:kin meitä, vaikka siellä oli ryssätkin, niin niitä, että
Että ei ne paljon välittänyt sitä. Ja meillä oli niin kova tappelu siinä, että mäkin sain toisen koneen vielä siinä ammuttuun. Ja Jak 1 ja Lak 5 sain alas ammuttuun. Ja toisen mä sain siinä, se rupesi kurvaamaan, niin mä otin siitä ammun ennakkoon sinne vähän, niin hän luuli, että nyt se väistää ja ampuu väärän toiselle puolelle, mutta en kaartanutkaan, vaan kaarun siellä ja sain ammuttua sen sitten näin, että meni sinne ohjaamoon ainakin luodit ja se putosi alas. Ja kaikki ne 19 koneetta saatiin alas sinne ja omia koneita ei yhtään menetetty. Et se oli kyllä minusta, oli niitä suurimpia tappeluita, mitä suomalaisilla oli. Meillä oli sellainen sopimus jo aikaisemmin, että aina jos joku saa ammuttua viholliskone, niin koukkaa kentältä ylös ja kiertää sitten vasta laskuun. Ja mä tein sitten, ja mä jo arvoisin, että 2 konetta niitä on alhaalla, että tein 2 kertaa sen. Oli se hieno tunne, että nyt tuli jotakin isämaa hyväksi tehtyä. Ja kyllä joskus oli mielessä sekin, että siinä on jonkun äitin poika, joka tipahtaa alas. Mutta kun oli tarkoitus, että se on kone saatava alas, että ei siinä auta mikään. Että jollei itse sit ammu, niin siinä voi tulla itse ammutuksi. Minusta sota on semmoista, että mä ainakin olen tyytyväinen ja tavallaan ylpeä, että mä sain taistella Suomen isänmaan puolesta. Mutta toivon, että ei tulisi enää. Se ei ole mikään hieno reissu. Olen Kaino Kauranen, sotilasarvolta sotamies ja sota-aikana palvelin suurimman osan IR-44 riveissä. Heposaari Syvärin keskellä. Siellä ei ollut vartiopaikkoja, mutta siellä oli kuulovartio molemmilta, oli vain viholliselta, niin kuin meitiltäkin. Ja sitten siellä ollessani yritettiin sit saada vankikin jompikumpi, mutta kerran meikin jouduttiin sieltä lähteä, niin se oli talvisaika silloin, niin, että päästiin karkuun, ettei jouduttu vankiksi. Kun sitähän koetettiin niin hiljaa, ettei naapuri sitä mitenkään. Ja sitten kiertää sillä lailla, ettei ihan suoraan tulla. Kun nehän tiesi sitten, kun oli ottanut selvää, missä se vartiopaikka on. Niin kuin mekin käytiin sillä lailla kyttäämässä, että missä ne pojat tuolla kuulovartiossa on. Niin kuin etukäteen vähän laitettiin, että tuolta sitten mennään ja tuolta kautta. Se kävi sillä lailla, ne tuli niin hiljaa, ne pääsi ihan lähelle, mutta jotenkin se haju, kun se mahorkaan haju, se oli meitille semmoinen viesti, että nyt on jotain ihan lähellä, varoitus. Ja sitten jotenkin kaverin kanssa kun oltiin, niin huomattiin, että tuollahan ne tulee ja silloin äkkiä pois. Sillä ei siinä voinut rupea kaksisteen mitään, kun niitä tulee sieltä ottamaan vankia. Että sitten vaan karkuun sinne Syvärin rantaan asemiin. Kun se oli vaan kuulovartiopaikka, muut vartiopaikat oli siellä rannassa. Vaikka olin nuori, mutta kun oikein tuli ranaattia ja semmoista, niin pantiin näin. Ja pyydettiin apua, että vielä auttaa.
Ja mä sanon nuorille, ne on hienoja nämä nykyajan nuoret. Ja varmasti ne on samanlaisia kuin me. Mutta niillä on aivan eri meininki nyt. Ei olla enää siinä ajassa. Kaikkihan on muuttunut ja muuttuu joka päivä. Minä kunnioitan kauheasti nuoria, mutta eihän ne voi eikä sitä voi ymmärtää semmoinen, joka ei itse ollut siinä. Ajattelen nyt, jos on päätös, suolet tuossa, jalat ja joka lailla. Ei sitä voi kuvitella, eikä sanotaan näitä elokuviakin. Eihän niihin voi tehdä ihan semmoista, mikä se todellisuudessa on. Niin kuin me katsotaan sitä, niin ei se noin ihan ollut, me sanotaan. Mutta näille se menee täydellisesti, että tuommoista se on ollut. Mutta se on vielä kauheampaa. Kyllä se on. Kyllä se on. Olen Antti Jahkonen, sotilasarvolta korpraali. Palvelin sota-aikana kenttätykistörykmentti 7 neljännessä patterissa. No sehän oli niin yllätys se koko tulomenettä ja meilläkään paljon mitään siinä sitten mieltä ollut, kun ei tiedetty, ei muuta kuin seuraavana päivänä junaan vaan. Ja eikä edes puhuttu kohtaa, minkä mennään, mutta se, että kyllä se sitten kun lähdettiin, niin kun pohjoisen päin lähdettiin, niin tiedettiin sitten, että minkä mennään. Mutta ei sitäkään tosiaan tiedetty, että mikä oli tarkoitus, mutta noin. Kyllähän se pian sitten selvisi. Mehän mentiin Liminkoon ensin. Ja Liminkoon kanssahan odotettiin pitkän aikaa, että ne oli niitä neuvotteluja ja sitten kaiken näköisiä. Sekä, no ei venäläisen kanssa kai paljon neuvoteltu. Siellähän ne venäläiset vaan pakottivat että nopeasti eteenpäin, mutta kai ne saksalaisen kanssa neuvoteltiin just, että kuinka ne pääsis alta pois. Rovaniemellähän minä joudun ensimmäisen kerran. Olin kerta kaikkiaan menossa tulipalon jäljiltä saksalaisten ruokavarastolla. Ja kun pääsin metrin verran, mitä olisin ottanut, niin katselin, siinä oli niitä kolmipiikkisiä ihan yhtä mitta. Ja noin. Ei muuta kuin äkkiä, vaan ympäri ja koettelin katsella jalan jälkeen, että meni samaan tieto takaisinpäin. Että se oli niin vähällä siinä, että en joutunut miinaan. Se kävi lähellä just siinä. Mutta sitten kun me sinne varsinaisesti jo mentiin sitten jo asumaan, niin siellä oli sitten jo aika paljon putsattu nämä tienvarsit ja tuommoiset. Mutta tämä oli tämmöinen varastopaikka. Oli jätetty vielä, ettei sitä ollut vielä poistettu miinoja. Sitten me tultiin jouluksi jo Ouluun. Niin se oli saksalaisten tekemä parakkimajoitus. Siellä oli koulutusta sitten kaiken näköistä vartiotehtävää. Oi joo, kun nyt on niin monta joulua nähnyt, en minulla tästä yhdestä joulusta mitään. Mutta se, että kyllä se noin. Mutta eihän se ollut edes ensimmäinen rintamajoulu, että kyllähän ne tuttuja oli, että kyllähän. Joulu on aina joulu. Kyllähän se selvä on, että kyllähän noin, kyllähän toi, ihan hassuahan toi taisteleminen. Mutta eihän se ole meidän, se on vika, täytyy hakea jostain muualta. Olen Helmi Kotkanen. Jatkosodan aikana toimin lääkintälottana.
Menin varhain töihin, aina 7. Ja minulle sanoi osastonhoitaja, että minulla on suutarin mennyt tuonne alakertaan, alimpaan kerrokseen, jossa oli miesten vessat ja kylpytilat. Ja siellä on potilas, joka pitäisi vaihtaa siteet. Kun minä menin sinne, niin siellä oli matalilla paareilla makas mies, joka oli aika paljon sidottu. Siteitä oli. Siihen aikaan paarit oli hyvin matalia, että junaan mahtui paljon kuljetettavia. Ne paarit oli pressukankaasta vaan se pohja. Ja jonkunlainen tyyny, oliko siinä, en muista, vai eikö ollut. Mutta hänellä oli mennyt molemmat jalat reisikorkeudelta ja vasen käsi olkavarren korkeudelta ja molemmat silmät. Minulle ei annettu yhtään minkäänlaisia ohjeita. Ja minä olin koulutyttö. Tämä potilas sanoi, että voisiko Lotta ottaa nuo silmät ensimmäiseksi, että kun ne haisee niin pahalta. Hän ei voi juoda edes vettä. Ja minä ryhdyin pyynnöstä toimeen. Ja mitenkä lienee ollut se, että me olimme molemmat sekä haavoittunut että minä hyvin tasapainoisia. Ja hän puheli, hän oli tajuissaan onneksi. Ja minä juttelin hänen kanssaan rauhallisesti ja kerroin koko ajan, mitä minä teen. Silloin kun oli tämä hellekaus, niin tämä bakteerimäärähän oli mieletön. Märkäbakteerit ja muut, mutta sitten on olemassa tämmöinen ilmapakoisbakteeri, anaerobibakteeri, joka jyllää silloin, kun on oikein paha tilanne ja löytyy semmoinen kuoppamainen, vähän umpioitu tila, jossa nämä märkäbakteerit voivat kehittyä. Ja se haju on aivan hirvittävää. Se on jotain aivan kauheaa, että minä en voi mitään hajua verrata siihen, eikä kukaan. Ja kun minä niitä toisen silmän otin ensin purkaakseni, niin siinä oli vaan kuoppa ja siellä lillu märkä nesteessä sidetarpeet. Ne tyhjeni sinne pohjaa myöten, taikka melkein pohjaa myöten, mutta siinä keskustellessamme minä sanoin, että silmän pohjassa on suorat reitit aivoelementteihin että minä mieluusti jättäisin sen pohjimmaisen sinne alle. Että en tekisi mitään vahinkoja. Niin me sovimme yhdessä. Ja näin minä ne silmät hoitelin ensin toisen ja sitten toisen. Ja kyllä se mies oli onnellinen. Hän sanoi, että nyt minä voin juoda ja minä toin hänelle vettä. Se oli ihan kuin lahja taivaasta. Vuosia sen jälkeen mä olin Kaunialassa naiskuoroni kanssa laulamassa. Siellä oli sotasaketten kuoro. Ja ne olivat pyytäneet meitä tuekseen. Ja niinhän me siellä lauloimme. Ja sitten kun tämä kuoro oli sotasokeiden kuoro, niin minä kysyin heiltä, että onko kukaan kuullut tämmöisestä miehestä, joka lähti Pohjois-Karjalaan ilmeisesti sitten kotiinsa. Nämä miehet kertoivat, että hän todella meni Pohjois-Karjalaan. Ja siellä hän eli ja hänen vaimonsa hoiti hänet ja tilaan. Että ei vähällä päässyt se vaimokaan, jos ei päässyt hänen miehensäkään. Minä olin hyvin tyytyväinen ja hyvillä mielin siitä, että minä sain tietää tämän hänen tulevaisuutensa sitten. Myöhemmin en ole kuullut hänestä. Minun on vähän vaikea tuohon yhtenä vastauksena, mutta olen kiertänyt kouluissa, on pyynnöstä, esimerkiksi itsenäispäivän juhlissa puhumassa ja ohjelma on merkitty jopa juhlapuheen ja suurin yleisö oli 600 oppilasta, kun puhuin, mitä se sota oli.
Ja sehän ei 200 sanalla selviä, eikä 300. Mutta minä pidin siellä puheen ja koko joukko oli ihan hiljaa. Niin, että siellä ei kuulunut yskimistäkään. Ja opettajat sanoivat jälkeenpäin, että onko tämä meidän koulu. Että heille se oli yllätys. Ja historian opettaja tuli sanomaan minulle, että hänkään ei tiedä näistä yhtään mitään. No se tuntui minulle kyllä hyvältä, että olin puhunut sitten mitä se. En tietenkään näe rajuja juttuja, mutta yleensä tästä tilanteesta. Olen Varpu Pöyry, omaa sukua Luukkanen, toiminut lääkintälottana. Olimme sotilaita. Miehiä oli myöskin. Miehethän nosti niitä. Meidän Lotilla oli voimia niin paljon. Lottia oli vähempi. Meillä oli jotakin se pieni porukka kaatuneiden evakuoimiskeskuksen nimellä. Me oli se lähes 30, mutta ei siinä miehiä. Siellä oli enempi työmiehiä. Ja sitten juuri Kannaksella, minkä oltiin, niin ne aina sitten illalla lähtivät hakemaan rajalta ruumiita. Ja noin sitten tuotu ja sitten seuraavan päivän me niitä huolettiin. Ensimmäinen kaatunut, minkä minä näin, niin se jäi mieleen. Se oli kuollut punatautiin. Ei siinä ollut mitään ulkonaista, että se oli hyvän näköinen. Sitten oli, se oli vielä mikään kanssa, minä sitten huolsin. Toinen oli meillä naapurityttö Elna Äijö hoiti, se aina avattiin ja sitten otettiin nuo tiedot, mitä siinä olikin, pieniä muistilehkiä tai muuta, niin sitten se riisuttiin ja sitten pestiin ja sitten sidottiin paikat. Ja sitten tuotiin, sitten se oli tosiaan Erik Link Kokkolasta, minkä kanssa me viimeisteltiin arkkuun. Ja jos on hyväkuntoinen, me vein silloin sieltä pihalta kukkia. En tiedä missä kunnossa ne nyt meni, mutta nehän kuitenkin on kosteata. Ja jos on jotain voi olla, niin se on tavallinen, ei mikään hieno särkku, puuarkku. Ja se laitettiin siitä, oliko sinne sitten vähän. Ei se ole se, mikä on niin kuin silmille voi laittaa. Mutta sitten jos on ruumis mennyt huonoksi, niin sitten on arkun mittainen voimapaperisäkki, mikä avattiin, pantiin siihen ja kalkkia päälle. Ja päälle lappu pyydetään, ettei avata. Tein velvollisuuteni ja olen kiitollinen, sain sen tehdä loppuun. Siitä minä olen kiitollinen, että olen osaltani saanut palvella isänmaata. 3 veljeä oli, ne on kaikki menneet ennemmin ja sitten isä on jo niin vanha, että hän ei koskaan osallistunut. Olen Esko Paakkala, korpraali. Palvelin raskaspeisto 24. Me jouduttiin juuri siihen silloin, kun se aamulla se maihin nousu oli. Ja siinä ei ollut niin kuin
järjestelmällistä touhua ollenkaan se, että mutta me vaan meidät komennettiin jostain päin, tuli komennus, että on mentävä sinne radanpenkkaan vastaan. Siinä oli kaiken maailman porukkaa kyllä, että joka siinä. Sitä kyllä jalkaväessä oli yksiköitä kasassa siinä, että kyllä ne vähitellen sai siinä jonkinnäköistä oikein järjestäytynyttä. Mutta kyllä se sekasortua oli. Ja se juuri se maihin nousu vaihe, siinähän kulki se rata, joka siinä, jota ne koitti heti katkaista ja saada poikki se Aunuksesta tuleva virta. Ja tie myös kulki, niin sen radan penkan molemmin puolin sitten oltiin. Ja se radan penkka ei ollut vallan korkea. Minulla ei ollut tykistön miehellä, niin ei ollut muuta kuin pystykorva, ei mitään automaattiasetta. Ja sehän nyt on avuton tommosessa. Ja mulla patterin päälliköllä oli pistooli, jolla hän yritti sitten ammuta sinne päin. Niin kyllä se aika avutonta oli se meidän se touhu siinä. Ja niin siinä se kävi, kun me siinä sitten aikamme oltiin aamupäivä, niin patterin päällikön sai luodin tähän silmien väliin ja tuli täältä korvan takaa ulos ja pysyi hengissä ja tajussaan vielä. Ja minä nyt sitten lähettinä, niin joudun häntä sitten hoivaamaan ja koittaa saada jotain apua sinne vähän taemmaksi. Ja mä sitten lähdin taluttamaan häntä pois sieltä ja löysin sitten jonkinlaista apumiehistöä, mikä nyt siellä oli niitä lääkintämiehiä jollain tavalla tullut sinne, niin hän niiden hoiviin pääsi sitten. Se, mä olen kuullut sen sitten, että päässä voi olla semmoisia rakosia, mistä se menee, että se ei vie tajua pois. Se on jälkeenpäin, siitä on paljon keskusteltukin, että se on, vaikka luulisi, että kun päähän saa sen, niin ja hän oli suuren talon johtaja, liikkeen johtaja sodan jälkeen ja täysissä voimissa. Mutta pitkähän hänellä se sairaalakausi sitten oli, mutta siinä leikkauksia ja muita oli, niin kyllähän näkyhän ne arvet sitten koko ajan. Jos mä upseerioppilaalle puhun, niin kuin tuossa on, niin sehän on sitä, että esimiehen asemaa yksikössä, niin se on aivan ratkaiseva, minkälainen se esimies on. Ja mä otan aina sen Vänrikki Koskelan tuntemattomasta sotilaasta, joka oli tämmöinen ihanteinen noin alaisten kannalta, joka yritti pitää tätä tunnelmaa siellä joukossa hyvänä. Niin kyllä se on. Sitä pitää korostaa juuri tätä nuorisolle, että meidän maata kannattaa puolustaa. Olen Heikki Arhinpää, sotilasarvomajuri, sodanaikainen paluusyksikkö ilmatorjuntarykmentti 1 Helsingissä. No, se oli se viimeinen tietysti. Siellä sitten katsottiin, kenen hermot ja kenen voimat riittää. Mä luulen, että minäkin istuin siinä puhelimessa ja siinä kommentoin 18 tuntia jotakin tuollaista ihan yhtä painoa. Siinä ei ollut taukoja ollenkaan. Ja siinä oli tunnelmakin, oli jo sitten paljon kovempi sen takia, että me tunsimme ikään kuin nyt vastustajan siinä vaiheessa.
Ja me oltiin oltu jopa toisen hyökkäyksen aikana vähän ylimielisiä. Reiskäytty sinne vaan koska ne eivät kestäneet niitä sulkuja. Mutta nyt kolmannessa niin sieltä tultiin niin kyllä oikein tosissaan. Ja jos tämmöisiä oli, niin että yksi tai kaksi kertaa selvästi näki, että ne onnistuivat läpimenossaan, niin silloin juuri Pesonen sanoi, että nyt ei seuraavaa saa päästää läpi. Sen takia, että silloin ne ikään kuin olisivat tottuneet siihen ja sanonut toisilleen, että tästä kyllä vaan pääsee sen, kun lennätte, älkää yhtään vilkuilu ympärillenne, kun tulee sulku. Ja näinpä juuri sitten oli, että väärätyihin sulkuihin, jos kolmatta kertaa ammuttiin juuri suunnilleen samaa paikkaa, koetettiin tukkia, niin silloin otettiin apupattereita sivulla olevista patteristoista siihen mukaan, niin että siihen ammuttiin sitten ei vaan 8 patterilla, vaan jopa 12 patterilla yhtä aikaa. Se rupasi sitten tehomaan. Siihen tuli sitten jo 50% enemmän tulta ja rautaa siihen sulkuun. Meillä oli semmoinen tilasto, jossa näki, että miten monta taloa oli mennyt kerta kaikkiaan tai palannut ja niin edespäin. Sitten vaurioita ja vaan pommiosumia ja näin. Me oltiin niin kuin kyllä selvillä siitä, että vaikkakin minä muun muassa sitten juuri sen kolmannen hyökkäyksen aikana kertaalleen sanoin Pesoselle, että minä menen katsomaan, minulla oli tauko ja minä menen katsomaan tuonne palokunnan torniin, mitä siellä on. Ja minä satuin sinne ylös juuri sillä hetkellä, kun kaartin kasarmi palo oikein tosissaan. Se oli komea kokko kerta kaikkiaan ja niistä tiilikehyksistä niin tunki semmoinen valtava tulenlieska ylös ja siellä se oli kuivaa puuta tietysti koko sisusta ja piti panna jo hanska tuohon eteen, ettei sitä oikein voinut katsoakaan oikein ihan. Ja ei muuta kuin oltiin pari minuuttia siellä ylhäällä ja sitten alas takaisin vaan. Ja siinä tietysti juuri ensimmäisen kerran ikään kuin vähän tuli semmoinen jonkinlainen paniikkitunnelma, että palaako koko kaupunki tällä tavoin. Mutta sitten kun katsoi vähän ympärille, niin eihän siellä ollut mitään. Siellä oli joku tulipalo siellä täällä näkyi, mutta se vaan sattui se kaikki tuli ja lämpö ja kuumuus. Se keskittyi nyt juuri siihen ja se oli valtava näky. Mutta toista puolella minä tiesin jo kuitenkin silloinkin, että tähän keskustaan oli valitettavasti tullut 2-3 pommia, siis juuri kaartin kasarmi ja yliopisto oli mennyt ja niin edespäin, mutta että se oli kuitenkin aivan pieni osa sitten tästä kokonaisuudesta, että minä olin aivan rauhallinen. Kyllä kun minä kävelen tuo kaartin kasarmin ohitse, niin minä vieläkin muistan sen kyllä sen valtavan roihun, siis se oli todellakin kyllä se. Minä olen melkein varma, että missään Suomessa ei ole saatu niin hyvää roihua aikaa. Juuri kiitos niiden hyvien puiden, jotka siellä oli sisällä siinä kasarmissa. Ja se ihan niin kuin puhallettiin tyhjäksi se. Ja sitten siellä jo seuraavana päivänä saattoi ihan nähdä vaan tiilet, mitkä oli jäljellä ja siellä ei oikeastaan mitään muuta oli. Ollut näkyvissä jotakin peltejä siellä oli tietysti. Niin se on kyllä vähän, se on tiukka paikka sitten, kun siihen joutuu itse oikein osalliseksi tai kohteeksi. Tai. Se oleellinen asia on juuri, että pitää hermonsa ja henkensä niin kuin kurissa. Se on ihan välttämätön. Jos antaa tunteiden tai paniikin vaikuttaa, niin se on melko varmasti kuollut. Minäkin olin 21 vuotta tuossa, kun mä tulin armeijaan, niin mä olin Viipurilahdella 17-vuotiaana. Niin siinä ei niin kuin mitään muita ajatuksia saanut ajatella kuin että miten minä nyt hoidan tuon, joka tuossa yrittää kimppuun. Ja että miten minä sitten siitä vetäydyn, miten minä suojaan itseni sitten tämän jälkeen.
ja se on juuri tämä itsehallinta on absoluutti tärkeää. Ja se oli myöskin siviileillä. Siviileillä oli itsehallinta myöskin pommituksessa, niin ei joutua hysterian valtaan. Tai jopa arkipäivinä ei joutua hysterian valtaan sen takia, että ruokaa oli vähän. Se oli pakko syödä vaan ihan pieni palanen. Tämä oli juuri perheenäidit ja keskenkasvuiset lapset, niin joutui tämmöiseen siis. Tämmöinen itse hillintä ja hallinta on tämmöisissä tilanteissa se aivan ratkaiseva asia. Olen Yrjö Kaukiainen. Sota-aikana palvelin sotilaspoikana ensin päämajassa lähettinä sotatalousosastolla ja sitten ilmatorjuntatykistössä vuonna 1944. Sittenhän oli se erikoinen tapaus, kun tuli välirauha syyskuun alussa. Ja sitten tuli määräys, että saksalaiset pois Suomesta 15. päivä syyskuuta. Niin 15. päivä syyskuuta tuli Länsisatamasta meidän patterin eteen siihen Pihlajasaaren viereen Donau-niminen kuljetuslaiva ja pysähtyi siihen. No nyt jälkeenpäin mulle on selvinnyt, kun mä luin tuota Suomenlinnan patterin toimintakertomusta, että ne oli ampuneet venäläisiä lentokoneita 15. päivä syyskuuta, siis välirauhan aikana. 5 kappaletta LA-vitosia oli tullut Suomen puolelle. Ne jahtasi sitä Donauta. Ja kääntyvät sitten, ne ampui muutaman granaatin sinne, ei ne osunut, mutta ne kääntyi pois ne hävittäjät silloin. 17. päivä Donau lähti siitä Melkin vierestä avomerelle ja tuli 2 Bostonia taas amerikkalaisia pommikoneita venäläisten käytössä. Tuli sieltä idästä Suomenlahtia pitkin ja leikkasi meidän puolelle ja me ammuttiin. Mutta kun oli niin matala suuntaus, niin vain rannanpuoleiset tykit pysty ampumaan 17. päivä 9. Siis 3 tykkiä ampui muutaman yhteislaukauksen sinne. Ja tulee johtuen näki, kun se toinen kone heilahti ja hävisi sitten horisonttiin. Ei tiedetä, selvisikö se vai putosko se, mutta se osui siihen kuitenkin. Ja toinen kääntyi itään takaisin ja Donau pääsi livistämään siitä. No se tuli esikunnasta määrää sampua. Ei me odotettu. Mehän seurattiin vaan, että nyt ne lentelee tuolla. Mutta silloin kun ne tuli meidän puolelle, niin niitä ammuttiin. Ne oli torpedokoneita ilmeisesti. Ne oli pikkusen veden pinnan yläpuolella vaan. Niin joutui ampumaan niin matalaan suuntauksella, että maan puolella olevat 2 tykkiä, jotka oli jäljellä, niin ei voinut ampua, kun ne olisi ampunut oman paraakin katot hajalla. Niin merenpuoleiset tykit pystyi ampumaan niin alas. Et 17. päivää oli viimeinen venäläisiin kohdistunut tykistöammunta Suomesta. Vähän pelättiin, että kun seuraavana päivänä tuli valvontakomissio, että rupeiko ne rähjäämään. Mutta ilmeisesti ne luulivat, että Donau oli ampunut sen pommikoneen. Siinä oli hyvä ilmatorjunta siinä laivassa. Ei koskaan kuulunut mitään, ja eikö siitä puhuttu vuosikausia mitään. Ihan viime aikoina on sitten kirjoissa mainittu tämä, että se on, siitä on olemassa kyllä tieto kyllä. Että ei minä ole ainoa, joka tiedän, vaan kyllä se meidän pojat tiesi siellä patterillakin, ja että se oli käsketty ammunta. No mun sotaan oli niin kuin toisenlaista sotaa. Kyllähän mä sain tämän, koska me oltiin pommituksen kohteena ja saatiin nämä veteraanioikeudet, mutta
mitä se siellä rintamalla on ollut, niin sitä mä en osaa sanoa. Meillä oli henki päällä, että hanttiin pannaan ja sillä selvä. Eihän mä muuta osaa sanoa. Majoitus oli kunnossa, ruoka oli kunnossa, jonkunlaisessa kunnossa kuitenkin. Tehtäviä oli ja tiedettiin, että miehiä puuttuu. Me oltiin käytettävissä. Sillä kyvyllä, mitä meitä oli, mutta nyt muutama sattuma oli sitten semmoinen, jos olisi voinut sattua joku huonompikin juttu, mutta eipä nyt sitten tullut kohdalla. Olen Kauko Ritaluoma, alikersantti. Palvelin sukellusveden veteihiselle. Asetuttiin odottamaan sitä. Mielestäni vielä niin, että se on helppo torpedoida, kun se tulee sieltä suunnasta. Minä en siinä vaiheessa, kun mä olin kannella, minä en tähystellyt minnekään. Sillalla oli miehiä, jotka tähystelivät. Ja kun ne saivat näkyviin sen tulevan veneen, niin siihen ammuttiin torpedo. Keulatorpedo. Me odottelimme osumaräjähdystä, mutta kun ei sitä osumaräjähdystä tullut, niin päällikkö huusi, että tyki tulta! Minulla kun oli tykin ammus jo sylissä, minä tykin sen tykin putken ammusaukkoon, työnnän nyrkillä sen sinne sisään. Kun se on perillä, niin lukko työntää mun käden sieltä pois. Minä vielä varmistin, että se lukko meni kiinni ja huusi valmis. Kuule, mä olin valmis hyppäämään pois, mutta sen tykin takapotkun alta. Mutta ne laukasi heti, minullekin yllättävän nopeasti. Melkein heti, kun mä olin sanonut valmis, niin se laukisi. Meidän laskujen mukaan me ammuttiin 7 laukausta siihen. Meidän päällikköä harmitti, että hän ampuu 2 torpeen ohi, kun naapuri ampuu 4 kilometrin päästä. Silloin se huusi, mutta koneet suurinta heti ajetaan päälle, pitäkää kiinni. Sillä se on aikamoinen äkkipyssäys, kun ajetaan toiseen sukellusveneen päälle pinnalla. Niin kyllä se on vaan se kannella pysymisen, ettei putoa itse veteen. Se oli mielessä siinä. Mutta sitten se helpotti joku. Näin, että meidän alla pyörii veneen sukellusvene, ja niin kuin sen pohjamaalauksen näin, niin ajattelin, että voi perhana, kyllä vihullis sotilaat, siellä oli 36 miestä, niin kyllä siellä on vaikea olla, kun akkuhaput vuotaa osastoihin. Lähdettiin sitten Maria Haaminen, siellä oli emälaivan sisu. Ja siellä sukeltajat, pintasukeltajat, tutkivat keulan saamat vauriot. Ja ne tuli siihen tulokseen, että täytyy mennä heti telakalle. Ja ne sai Turusta Great Vulcanin telakalta paikan. Me ajettiin sinne ihan. Noin siellä oli noin viikon korjaus meidän keulassa.
se oli mun mielestä järjetöntä touhua, että miksi Paasikivi ja Tanneri Väiske kävivät neuvottelemassa asiasta. Miksi ei me neuvottelematta pysty hoitamaan sotaa? Miksi meidän piti lähteä sotimaan? Kyllä ne kannattaisi välttää. Ei sota ole kivaa. Olen Lauri Kultalahti, alikersantti ja panssarivaunun ajaja. Siinä oli semmoinen puskikko ja mä ajattelin, että tuo on turvallisempi, kun mä ajan sen puskikon suojaan tuliasemaan. Ja ajoin siihen ojaan ja se oja oli liika syvä, että etupanssari otti toiselle puolelle ojaa kiinni. Ja samalla vaunu nytkähti, kun perään tuli osuma. Mutta minä moottori kävi ja minä sain pakin päälle ja pakki siinä toimi ja vaunu nousi peräeltä ylös ja minä ajoin sen siihen tien varteen ja hetken aikaa vaunu kävi ja se meni liikuntakyvyttömäksi, mutta me oltiin vähän erillään. Siitä oli noin 30 metriä toisiin vaunuun. Mutta meillä oli ammukset ampumatta ja ulos ei voinut mennä, niin ei voinut muuta kuin ruveta tappelemaan. Täys ammusvarasto oli käyttämättä. Sitten minä ajajan luukusta näin, kun kersantti Pelttärin vaunuun tuli osuma. Ja siinä haavoittu Pelttäri ja tykinampuja ja ne hyppäs vaunusta ulos vaunun viereen ja Erkki Antikainen, joka oli ajajana siinä vaunussa, niin hyppäs apuun ja kaikki kuoli siihen samaan läjään. Ja yksi pääsi sitten haavuttuneena, meni toiselle puolelle vaunua jollakin tavalla säästi henkensä mun haavuttuneena. Tapahtui sillä tavalla, että yksi granaatti oli vielä ampumatta, kun vaunujohtaja antoi sitä ampujalle ja avasi sitten tornin luukun ja siihen tuli samalla osuma. Ja hän haavoittui päähän vaikeasti. Ja verta rupesi tulemaan sitten, että minäkin kastun verestä. Ja minä otin sitten Hataraa, tai hänen nimensä oli siihen aikaan Hatara, sodan jälkeen muutti Havunnaksi. Niin tykkäsin sen vaunusta ulos ja niin me muutkin mentiin sitten ja minä menin viimeisenä. Ja vihollinen oli jo sitten niin lähellä, että siinä oli kapea kylätie. Se oli toisella puolen tietä, venäläiset. Että olisiko ollut matkaa joku 6-7 metriä. Siinä yritettiin sitten sitoa vaununjohtajaa. Ja minä sitten ajattelin, että minä otan sieltä vaunun perästä pressun, jolla saadaan vetää se vaunun johtaja turvaan. Mutta aina kun mä panin kätelle, niin aina rämähti. Viime minä sain sitten käsiin ja selkään ja niskaan sirpaleita. Mutta sain sen
pressun kuitenkin, mutta se oli kuuloa täynnä. Ja hajalle ammuttu, ei sillä voinut mitään. Siinä oli tämä panssaripioneeripataljoonan yksi komppania, joka oli meillä jalkaväkenä. Niin siitä saatiin vähän apua ja sitten aloitettiin paluu turvallisempaan paikkaan. Mutta se oli vaikeaa. Siinä oli jatkuvasti se toisella puolen tietä tuli kuulaa ja siinä muista oli yksi semmoinen, se oli nuori venäläinen sotilas. Näin kaikki sen tummatukkanen ja pisamanaamanen ja sillä oli automaattikivääri siinä penkalla ja mulla oli varapellumi. Ja me kytättiin toisiamme ja sitten minä ajattelin, että minä tein jonkun siirron ja menin vähän taaksepäin ja menin siinä vaunun suojaan. Ja se tuli sitten tällä tavalla, pani kätensä siihen tienpenkkaan ja katsoi, että minne se saalis joutui. Ja minä siitä vaunun vetepyörän vierestä osoitin ja ammun keskelle ottaa. Siihen jäi vastustaja. Ensimmäinen ehto on se, ettei sitä koskaan tulisi. Sillä me ollaan liika pieniä suurvaltaa vastaan. Minä sanon niin kuin Paasikivi aikanaan, että olkoon Venäjällä mikä hallitus hyvänsä, meille se on aina liika suuri. Olen Erkki Pihlaporo, sotilasarvoinen panssarimies ja palvelin sodan aikaan panssaridivisioonassa. Vickersiin verrattuna niin paljon nappulaa, vimpainta ja muuta, koska näiden kahden vaunun kehityksessä ja toiminnassa oli sekä aikaero melkoinen, että myöskin siis tekniikan kehitys. Mutta ne olivat erinomaisia vaunuja siis silloin. Ja sellaisen miehistön käytöstä, josta jokainen pystyi lukemaan toisen ajatukset noin käytännössä, niin se on erinomaisen tehokas ase, kun ei kääntänyt selkää vastustajalle. Eräs oli juuri sitten se, että koska siinä oli 4 miestä, oli tässä rynnäkkötykyssä, oli, niin koski lataaja, sekä johtaja että lataaja, kun taistelu tähän tilanteeseen menivät, niin siinä piti sitten määrätyt eväät ottaa sinne mukaan, ja se on se, että kaiken varalta joka ainoa mahdollinen paikka, mitä sinne vaunuun voitiin ottaa mukaan, niin ne eväspalaset olivat kyllä teräviä, joko sirpalegranaatteja ja näitä panssarigranaatteja, niin näitä niin paljon, mitä ikinä pystyy mukaan, sinne vaunuun pystyy vaan saamaan mukaan, sillä ei koskaan ollut varma taistelutilanteessa, ollut varma, että mitä kaikkea sieltä vastaan tulee. Ja mitä kaikkea tulee sekä määrällisesti että laadullisesti. Joskus sattui käymään, että olisi tarvittukin määrättyä granaattia enemmän,
kuin tätä toista yksikköä, niin siinä vähän on vähän orpo tilanne. Panssarivaunua ei tuhota sirpalegranaatilla, me täytyy olla panttarigranaattiolla. Jalkaväen suhteen ei tahdo tehdä panttarigranaatilla mitään, vaan pitäisi olla sirpalegranaattilla. Ja tätä taustaa vasten siinä esimerkiksi näiden vaunumiehistön yhteensopivuus, niin siinä piti lukea toisen ajatukset, vaikka ei olisi mitään kuullutkaan. Yleensä johtajat, minä nostan hattua niille henkilöille, he olivat kyllä todellisia ammattilaisia. He olivat kalliin opin käyneet, niin kokonaisuudessaan se pelasi erinomaisesti. Mutta annan sen, että näistä rynnäkkötykeistä, näistä omista pienistä vajavaisuuksistaan huolimatta, se oli Suomen panssarivoimille, se oli korvaamaton apu. Sodassa pärjää, kun on huumorintajua, yhteistyökykyä ja paineensietokykyä. Niitä tarvitaan sekä sodassa että rauhan aikana.